että mitäs tiedät näistä kavereista? No, toi espanjalainen. Mä oon nähnyt sen muutaman matsi M1 ja ihan hyvähän se on, mutta ei pitäisi olla Juiselle kyllä mikään hirveän vaikea iltapuhde tämä. Juisen pitäisi olla huomattavasti parempi matossa sekä pystyssä. Enoch Solveshan on otellut Suomessa aikaisemminkin, että 2008 M1 Challengeissa ja silloin jäi ainakin itselle mieleen, että oli enemmän mattomies kuin pystymies, että voisi kuvitella, että koittaa viedä ottelua mattoon ja Juise kun on ulottuvampi, niin kaiken järjen mukaan kannattaisi pystyssä koittaa pitää etäisyyttä ja lyödä pitkältä suoriin. Juisehan on pitkään jo harjoitellut ja aika pitkään kilpaillutkin, mutta ottelu on tullut vähän harvakseltaan. Tuossa on ollut kaikenlaista polvivammaa ja muuta loukkaantumista Saarisella, niin ihan hienoa nähdä, että nyt on paikat kestänyt ja äijä on kovassa kunnossa. Ja siinä kyllä statistiikkaa, Saarinen 27-vuotias ja espanjalainen on vuotta nuorempi. Ja kehätuomarin Jarno Nurminen. Mutta avustaja kehästä ei muuta kuin ensimmäinen erä käyntiin. Elikkä oikealla Saarinen ja nyt tällä hetkellä oikealla Solves. Ja Saarinen on näistä ottelijoista pidempi. Siinä hyvin pääsi humauttaa etumaisen yläkoukulla espanjalainen ja saman tien klintsiin. Hyvä kamppi Saariselta. Joo, nätisti vei nuri. Nyt vaan siitä vähän lyönneillä eteenpäin. Joo, tässä nyt passailee espanjalainen, että koittaa passivoida Juisen peli tuossa päältä. Tuossa Juise on sen verran pidempi kuin vastustaja, tuossa kaardistakin pystyisi aika hyvin lyömään, mutta tietenkin jos pääsisi ohittamaan nuo jalat eli tuon vastustajan kaardin, niin pääsisi dominoivampaan positioon ja pystyisi paremmin hakemaan joko sitten lyöntejä tai lopetuksia. Sieltä Saarinen haki jo lyöntejä, että ensiksi vartaloon ja sieltä sitten nostaa päähän. Tämä on aika tuommoinen perus ground and pound -taktiikka. No niin. Ja tässähän nyt on niin, että matossa oleva saa potkia pystyssä olevaa päähän, mutta pystyssä oleva ei saa matossa olevaa potkia muuta kuin vartaloon ja jaloille, mutta ei päähän. Eli niin sanotut foodispotkut on nykyaikaisessa vapaaottelussa kiellettyjä. Nyt Juise meni just kaardi ohi aika helpon näköisesti. Joo, tää on Juisen vahvuuksia, hän on hyvä ohittaa kaardia ja nyt on tuossa sivukontrollissa. Ja ihan perusposition painilla pystyy helposti pitää tuo espanjalaisen selällä. Espanjalainen yritä muuta kuin sitoa. Ja näillä M1-säännöillähän kyynärpäilynnit on kiellettyjä, eli käytännössä niin tuosta pitäisi tiputella joko nyrkkiä päähän tai sitten lähteä hakemaan lopetuksia. Polvipotkut vartaloon on sallittuja tästä. Ja näin mounttiin pääsi Saarinen. Joo, tosi helposti meni taas mounttiin ja sai hyvin koukut sisään. Että nyt ei mitään muuta kuin pitää paino hyvin päälle ja rupee rummuttaa. Ja nyt pääsee espanjalainen kääntyä sekunniksi. Siinä ilmeisesti tuli potku haarasväliin, niin Juise siinä tarvitsi kättä sitten vähän niin kuin sovinnon elenä, ettei ollut tarkoitukselle. Ja sieltä pääsi taas hyvin sivuhallintaan. No tosi helposti se menee tosta jaloista ohi. Ja espanjalainen ei niinku yritä yhtään mitään muuta kuin sitoo. Joo, aika aseton toistaiseksi ollut selältään tää Enoch Solves, että pitää muistaa, että Juise on taitava matossa. Että ja siellä taputtaa jo. Ja näin päättyy ensimmäisessä erässä kimuraan, eli käsilukkoon. Hyvin sai Juise kontrolloitua vastustajaa tuosta päältä samalla kun väänsi kättä selän taakse. Ja loistava voitto
Saariselle. Joo, helpon näköisesti vei. Toivottavasti espanjalaisen kädelle ei käynyt mitään ihmeellistä. Niin, siinä vähän pitelisen näköisenä. Että... Ja tässä oikealla siis Juha Saarinen ja vasemmalla Enox Solves. Ja ei muuta korotella, että Nurmisen Jarno pääsee nostaa Saarisen käden voiton merkiksi ylös. Että Saarinenhan on lukkopainin hallitseva Suomen mestari ja tosi hienosti vei lukkopainitaidoillaan tuo matsia, kun mattoon pääsi. Että vaikka Solveskin on enemmän niin kuin matto-ottelija ja on hänen varsin vakuuttavasti ottava matossa, mutta oli aivan kakkonen tässä ottelussa. Juha Saarinen! Joo, Juise veti ihan peruspainilla ja pienillä koputuksilla. Tässä nähdään tää kamppi, mistä Juisa sai vedetty ottelun mattoon, eli oikealla jalalla sviippasi sulkukauttoon kaverin jalan ja sai samalla taitettua mattoon. Tästä polvee maahan päälle ja siirtyikin mounttiin jo. Että todella vakuuttava ottelu Turun mieheltä. Ja tässä tää lopetuskohta vielä.